kukassa siellä? Moi! Me ollaan asuttu nyt melkein viikon verran tällaisessa uudessa luhtitalossa. Täällä tää on ihan just valmistunut, ei ihan ensimmäisiä asukkaita olla, mutta tää on Petäjälammen ranta. Mä asutaan tuolla yläkerrassa, mennään katsoa, millä siellä näyttää. Ja me ollaan siis Holiday Club Kuusamon Tropiikissa. Niin. Aktiviteettilomalla kun kerran ollaan, niin meillä on käytössä tällainen näppärä ulkovarasto, mikä ei ihan täysin paljasta meidän aktiivisuutta, koska tää on täysin tyhjä tällä hetkellä. Mutta se johtuu vaan siitä, että meidän laskukamat on säilytyksessä tuolla rukalla. Mutta tälle täällä näyttää. Ja moi! Eteistä löytyy säilytystilaa ensinnäkin ihan kivasti. Joskin pieni miinus yhdestä henkarista, joka meni rikki oman takkini painosta. Ei kerrota henkilökunnalle siitä. Mutta täällä on ihan hyvin tilaa. Nyt meillä on rinkat tuossa, mutta munat on yleensä ollut tuossa eteisessä odottelemassa lähtöä. Joo. Täältä löytyy toinen makkari. Also known as Bellan huone. Täällä on ollut Bellan huone. Täällä on ihan kaksi sänkyä. Kaappitilaakin on varsin hyvin. Molemmat kaapit siinä. Yksi pupu myöskin. Täällä on yksi kaappi säilytystavaralle. Ja täällä on toinen kaappi, missä on siivouskamat ja kaikkea tarvittavaa, mitä ei ole tarvittu. Täällä on pikkuvessa. Erillinen, mikä on todella suuri bonus. Moikka! Ja sitten suhteellisen moderni ja hyvin varusteltu keittiö, jääkaappi, pakastin, pienenä miinuksena myöskin moderni liesituuletin, mihin on kolattanut pääni miljoona kertaa. Mikro, astianpesukone. Varustelutaso on ollut varsin hyvä, että täällä on noin astiasto on siis täys, onko toi kuudelle hengelle vai jopa kahdeksalle hengelle toi teema? Se on varmaan kahdeksalle, mutta ei se kesken loppunut. Mikä tärkeintä. Myöskin niinku leivänpahdin, radio, mikä toi on? Kahvikeitin. Ei käytetä ikinä sellaista, niin en tiedä. Sitten täällä on tää isompi kylppäri, mistä löytyy kuivauskaappi, pesukone, suihku ja sauna. Sielläkin ollaan useampaan otteeseen saunattu. Mukavaa mennä laskupäivän päätteeksi sinne. Suihkusta tulee pieni miinus, koska siinä voisi olla mieluusti jonkinnäköinen kaappi tai ainakin tuollainen suihkuverho, että sieltä ei pääse ihan kokonaan röiskeet tulee tuohon lattialle. Mm. Siellä on sukat melkein kasvattu. Takka löytyy myöskin testattiin eilen. Erittäin mukava ja toimiva. Jos muistaa avata formin. Lämmittää sen verran, että palohälytin alkoi huutamaan muutamankin otteeseen tuossa illalla. Siitä pien miinus. Savu ei siis tullut sisälle, mutta oli niin kuuma ilmeisesti. Tässä on toinen makkari. Se on ollut meidän makkari. Tästä pienenä miinuksena, niin kuin huomaatte, ei ole parisenkö. Päädyttiin laittaa jalat yhteen urheiluteipillä, ettei kukaan tipaa tuonne rakoon. Mut ihan tämmönen peruskompakti sänkystila, mukavat sängyt. Joo. Kaapit oli kans hyvin suunniteltu, ettei tullut mitään sellaisia turhia kulmia tonne noin. Olkkarikin on ihan kohtuullisen mukava tila, vaan näyttää olevan HTH Collectionin noin huonekalut ja ton sohvan saa laitettua vuodessohvaksi. Joo. Vuoteeksi. Niin. Ja täällä mahtuu siis kuusikin henkilöä yöpymään. Meitä on ollut kolme. Meillä on ollut tosi mukavasti tilaa. Neljä menee varmaan tosi hienosti. Kuusi saattaa olla kamojen osalta vähän siinä ja siinä, jos kaikilla on laskukamat ja paljon vaatetta ja muuta. Mutta kyllä ne varmaan mahtuu kuusi. Sitten suhteellisesti tilalla terassi, mitä ei nyt olla käytetty. Miinus 16 asteen pakkasta johtuen, mutta kauniit näkymät Petäjälammelle. Siellä käytiin vähän potkukelkkailemassa. Kyllä.
Tämä on oikein toimiva setti ja tämä on varmaan ihana kesällä varsinkin tämä terassi ja keväällä. Mm. Ollaanko oltu tyytyväisiä? Ollaan oltu tyytyväisiä. Joo. Täällä on mun mielestä hyvät tilat bonuksina ja hyvä varustelutaso ja tämä on uusi ja mukava kokonaisuudessaan. Hyvin toimiva. Hyvin suunniteltu tällaiseksi reilu 54 kämpäksi. Toivottavasti, siis toivoisin, että meilläkin olisi yhtä hyvä tilansuunnittelu kotona. Sä saatu kaikki. Toimivat 53 neliön ja iso terassi. Joo. Tulee kylmään. No niin, kohta me se laitetaan kiinni. Mutta me annetaan tälle iso peukku. Joo, kaksi iso peukkua.